Na, elég csak értek, akkor kaszálod. Kuka, sa voltak. Kuka sa olet? Nem aludni arra. Se voit aina lopettaa ton näyttelemisen nyt. Sä huijasit kaikkia muita. Ja kahdesti. Sä voitit, sä saat mitä sä halusit. Olisitko sä nyt kiltti ja päästäisit mut pois tästä lätäköstä? En mä voi. Sun pitää aina nyt kärsiä kaikesta siitä pahasta, mitä sä oot mulle tehnyt. Niin, kärsimys on suhteellista. Sun avulla me pääsemme helposti tästä eroon, toisin kuin sinä ja kaverit loppuelämässä vankilassa. Oletko sä muuten huomannut, että sulla on bensaa käsissä? Sä saat sellaisia pieniä, kivoja, kirveleviä palovammoja, pikku kätö siis. Ja syytteen murasta. Ja voidaan menettää äitinsä. Ja kukaan ei koskaan saa tietää totuutta. No. Valintahan on viime kädessä kuitenkin sun. No, raapa se nyt. Ole hyvä. Mä soitan poliisit. Mä en ole tehnyt mitään muuta kuin ottanut kiinni vaarallisen psykopaatin.